No niin, luen teille yhden runoni. Lehdet maatuneet. Herään aamuun lumivalkeaan. On peittyneet jo syksyiset lehdet maa. Viima ja pakkanen hautaa syksyn lehdet. Värit ovat jo haalistuneet syksyn tanssin. Hetken koomassa lehdet nukkuen talviunta. Keväällä heräten vain maatumaan. Niin on tomusta tehty myös ihminen, silti sisällään henki ikuinen, Jumalan kuva. Kuin syksyiset lehdet maatumaan, myös ihminen käy kerran kuolemaan. Elämän tanssinsa lopettaa, kuin päiväperhonen olis ollut vaan. Vaiko matonen matkamies maa? Henki, mihin se matka?